Kylmä jo kipristelee varpaita, kun ulkona on yötäpäivää 25 raatia pakkasta. Ja mökissä on joku 10-13 asteen välissä, vaikka kuinka lämmittäisi. Ja uunit on semmoset, että vaikka niin melkein koko aika lämmittää, niin niistä ei tule semmosia oikein niin kuin kuumakuumia. Mutta tämä aiheuttaa semmosia toimenpiteitä, että mulla on ollut sänkynä tommonen Ikean rautasänky, missä on runkopatia, ja mä oon ruvennut miettimään, että se on tosi kylmä nukkua, toi rauta oikein hohkaa kylmää, sit mä joudun peittoja laittaa niin kuin noihin reunoihin, että ettei yöllä osu noihin rautaosiin, kun on niin helkkarin kylmä. Ja sit tunne runkopatia ei oo kauhean niin kuin lämmin muutenkaan, kun sieltähän pääsee tavallaan kylmä sieltä alta niin kuin nousemaan, niin ladossa on semmoinen puusohva, ei mikään antiikkinen, mutta kuitenkin vanha puusohva. Ja se mahtuisi tähän välikköön, missä nyt on telkkari mulla. Niin mä saisin sen sängyn tohon niin kuin takan viereen. Niin sit siinä olisi lämmin nukkua, kun lämmittää takkaa. Ja sitten se yöllä niin olisi paljon mukavampi olla siinä. Ja sitten toinen on se, että kun tämä seinä on niinku sisäväliseinä, niin se ei hohkaisi niin kylmää kuin tuommoinen ulkoseinää vasten oleva sänky. Että ja tämän vähän tyhmää on toisaalta alkaa huonekalutetristä tekemään Kerttu, anna takkuleikkiä sillä kävyllä. Huonekalutetristä vetää tälleen 25 pakkasella, koska sitten on pakko pitää oviakin vähän auki. Mutta kokeilen tämmöstä hommaa. Mä tuon ihan ekana sen puusängyn sisään, koska mä en toi on niin karmeen rasittava purkaa toi rautasänky, että jos se homma ei toimikaan, niin mä puran vasta vikana ton vanhan sängyn pois. Vasta sit kun mä oon todennut, että se homma on onnistunut. Ettei mun tarvi moneen kertaan puljeta tätä rautasänkyä. Mutta ei auta muu kuin vaan ruveta hommiin ja toivoo, että saataisiin semmoinen tuohon koloon semmoinen lämmin pesä, missä olisi huomattavasti lämpimämpi nukkua. Koska puusohva on siinä mielessä, kun se on umpipuuta,
niin kuin alhaallakin, niin se varmasti pitää sitä lämpöä paremmin sitten öisinkin. Kissat on niin onnessaan heti, kun jotain tapahtuu. Heti pitää tutkia. Se jää sentistä kiinni, eikä varmaan ole sentti. Oikeesti sentti. En itse keksinyt tätä. Kiroilin tätä asiaa tuolla autoharrastus WhatsApp-ryhmässä. Niin sieltä sain sitten neuvon, että entä jos sahaa pienen palan tästä jalasta pois niin, että sen saa vaan työnnettyä tonne. Ei tule sitellä mieleen. Tietysti joutuu sitten vähän silleen rikkoon tätä sohvaa, mutta jos mä säästän sen palan, niin sen saa sitten liimattua aina takaisin. Ja tää on tämmönen ihan vanerinen tämmönen, ei ole mikään antiikkisänky. Niin ehkä mä nyt en kauheasti vahinkoasti tee. Kestättekö te koirat enää ääni? Patja. Siinä on patja. On jäänyt varastoon tämmönen vanha petari. Ja meinasin, että mä irrotan tämän päällisen tästä ja leikkaan siitä sitten sopivan kokoisen, koska tohon puusohvaan ei löydy kaupasta hyvän kokoista petaria, koska se on paljon lyhyempi. Muistuttava asia.
viemyllä, kun laitetaan ensin nuo vielä toi patiansuojukset ja lakanat ja peitot ja tyynyt ja sitten meidän pitäisi kuule purkaa vielä tuo vanha sänky. Sitä mä en odota kyllä yhtään. Kivempi hyvätä. Ruomenkin on kivempi hyvätä tänne. Onko? Kyllä Kerttu tykkää. Kerttu hyväksyy tämän. Hyväksyykö se tämän? Niin hyväksyy. Aivan tyystin hyväksyy. Niin, onko lämmin kun on uuni tässä? Onko lämmin kun on uuni tässä? Onko? Niin on. On. No Kerttu, ennen petaamista, niin minkä arvosanan annat? Onko hyvä? Ei kommenttia. Mutta on se vissiin hyväksytty, kun sä siinä nukut. Sänky osoittautui oikein hyväksi ratkaisuksi. Aikaisemmin, kun on öisin tullut nyt näillä keleillä aika paljon paleltua, niin nyt pystyi nukkumaan paljon rauhallisemmin. Että oli huomattavasti paljon lämpimämpi olla. Vaikka tämä vallitseva keliolosuhde aiheuttaa paljon ylimääräistä stressiä ja vaivaakin, murhettakin vähän kanojen suhteen ja muuta, niin siitä huolimatta musta on tosi mielenkiintoista päästä testaamaan semmoista omaa sietokykyä vähän niin kuin silleen, että yötä päivää on koko ajan niin kuin kylmä. Ja sitten, että miten ylipäätään mökki käyttäytyy tämmöisillä keleillä. Ja sitten, että miten eläimet pärjää. Tässähän on monta hyvää puolta siinä, että asuu alkeellisesti, koska jää semmoinen murheputkien sulatteluista ja muista pois. Kaikki toimii, mikään ei jäädy. Tai siis kaivo jäätyy, mutta sekin on hyvin pienellä vaivalla hoidettu se asia. Että kun vessa toimii ja pesulle pääsee ja vettä saa koko aikaa, että monillahan on nyt semmoista murhetta, että putket jäätyy ja ei tule vettä ja sitten ei pääse vessaan eikä pesulle eikä mitään. Sitten tämä tilanne testaa omaa semmoista selviytymiskykyä siinkin mielessä, että kun äläpä työnnä kulta pieni naamaa sinne takaa. Älä laita. Kato, kun sieltä lentää kipinää. Sieltä lentää kipinää. Ei voi laittaa naamaa sinne. Ei voi laittaa naamaa sinne.
oliko tää niin lämmittelee? Niin tosissaan, vaikka tää ei olekaan mikään sellainen kriisiolosuhde, mutta se, että kun on kerryttänyt pikkuhiljaa itselleni semmoista kotivaraa, että kaapeessa on aina jotain ruokaa. Sitten jos tulee joku tilanne, että ei pääse kauppaan, niin no nyt on tilanne, että mä en pääse kauppaan, koska mä en uskalla käynnistää mun autoa. Siitä on toi vepasto rikki ja lohkolämmitin on rikki. Ja nää on kerta kaikkiaan liian rajuja kelejä käynnistää tollaista autoa aivan kylmiltään. Että en lähde siihen, koska mulle ei ole mikään ihan aivan järjetön pakollinen pakko päästä kauppaan, koska mä oon kerryttänyt semmoista kotivaraa. Ja mä kerrytän kotivaraa silleen, että mä joka kauppareissulla ostan jotain semmoista, mitä mä syön jokapäiväisessä normaalissa arjessa. Että mä en osta kaappeja täyteen semmoista, minkä mä sit 5 vuoden päästä joudun heittää pois, vaan ostan esimerkiksi joka kauppareissu kauraryynejä niin kuin paketin, koska mä syön joka aamu kaurapuuroa. Ja sitten sitä niin kuin kertyy useampia paketteja sitten varastoon. Ja vähän kaikkien semmoisten kuivatarvikkeiden ja tuommoisten kohdalla niin harrastan sitä, että ostan aina joka kauppareissu vähän jotain, niin sitten niitä kertyy pikkuhiljaa, että sun ei tarvitse kerralla käyttää rahaa tai muuta siihen. Niin nyt jo huomaa, että se on tosi hyvä tämmöisellä kelillä, kun ei pysty käynnistämään autoa. Mä oon käynyt kaupassa viimeksi 2 viikkoa sitten muistaakseni. Niin se, että pärjää. Ei tarvitse poistua tontilta, jos tulee tämmöinen. Näinkin tavallaan harmiton ääriolosuhde kuin kova pakkanen, mutta niin se vaan on kuitenkin pienestä kiinni sitten, että niin mun mielestä tää menee semmoisena hyvänä harjoituksena siihen, että jos tulee jotain muutakin, niin hyvää harjoitusta sille, että pärjää, vaikkei pääse kauppaan ja pärjää muutenkin. Sitten se, että se oma kylmänsietokyky vähän harjaantuu, koska mä oon aina ollut tosi palelevainen persoona. Mun äiti sanoi, että mä olin jo ihan vauvana semmonen, että mua piti pukea paljon enemmän kuin muita. Että mä olin jotenkin semmonen heiveröinen ja mä aina palelin. Ja on sitä edelleen tavallaan. Mut sit kuitenkin huomaan, että vaikka mä vitsailen paljon siitä, että mä oon semmonen vilukissa. Mut sitten oikeesti kun mä mietin, että mä oon tässä nyt kuinka kauan, 1,5 viikkoa jo elänyt silleen, että sisälämpötila on 11 ja ulkona on koko aika 25 pakkasta, niin sit kuitenkin, että mä oon täällä ihan niinku silleen normaalisti, että ettei mulla ole hätäpäivää, mä vaan puen paljon päälle, niin kyllä mä nyt sen huomaan, että on se jollain tapaa kehittynyt se kylmän sietokyky jo. Että ei se kiva ole, en nauti siitä, että on kylmä ja vähän paleltaa ja sisälläkin on koko ajan kädet jäässä ja semmoista. Ja kyllähän se niin kuin lamaannuttaa. Se lamaannuttaa jonkun verran, että menee semmoiselle säästöliekille, tulee tehtyä vaan ihan pakolliset ja muuten sitten niin kuin silleen, aika paljon tulee oltua silleen peiton alla ja näin. Mutta vähän niin kuin Roopekin tuolla. Roopekin suojautuu kylmää vasta. Niin juurikin tuolla tavalla tulee itsekin oltua sitten. Mutta hyvänä harjoituksena tosissaan menee tämmönen lievä ääriolosuhde. Niin pääsee testaamaan, että miten se kotivara toimii ja sitten vähän sitäkin, että miten se pää taas kestää, kun ei pari viikkoa poistu tontilta eikä näe yhden yhtä ihmistä missään. Että siinä kun pari viikkoa on vaan eläinten kanssa, niin kyllä sitä vähän semmoista mökkihöperyyttäkin äkkiä tulee. Alkavan vuoden jutuissa on ollut myös semmoista luopumisen energiaa, että mulla on tullut semmoisia
ajatuksia luopua eri asioista. Mulla on telkkari tällä hetkellä täällä. Mä oon sitä kattonut, mutta eilen illalla yhtäkkiä tuli semmonen, että mä vaan laitoin mun äitille viestin, että haluuks sä ton mun ison telkkarin. Mä oon siis sen saanut ilmaiseksi mun exältä, kun se osti uuden semmosen hienon telkkarin, missä on netti, niin sillä jäi ylimääräisesti tommonen iso, mutta vanhanaikainen telkkari. Ja se sitten antoi sen minulle. Ja eilen vaan sitten yhtäkkiä tuli semmoinen, että tarviinko mä oikeasti telkkaria. Mä katson sitä kyllä talvella, kesällä en oikeastaan yhtään. Tai kevät, kesä, syksy en katso telkkaria, mutta talvella tulee sitten katsottua. Mutta sitten, kun se ohjelmatarjontakin on vähän onnetonta ja näin, niin sitten on tullut vähän semmoinen, että pitäisikö mun luopua telkkarista. Että mä oon ruvennut luopua pikkuhiljaa semmosista, niin kuin esimerkiksi kahvin keittimestä on luopunut, koska keitän aina vaan pannukahvia. Tykkään siitä itse niin paljon ja näin, niin oon sitten luopunut kahvin keittimestä muun muassa ja näin. Mutta luopuminen on yllättävän hankalaa, vaikka tietää, että sä et jotain tarvi, etkä käytä, mutta silti se on joku egon osa, mikä haluaa pitää kiinni silti siitä semmoista materiasta. Että mä oon esimerkiksi hillonnut ladossa mun vanhaa pyykinpesukonetta. Siis kun mä muutin tänne, niin mä en voinut tietenkään käyttää sitä, kun mulla ei juoksevaa vettä. Mutta mä oon hillonnut sitä tuolla ladossa silleen, että entä jos joskus. Ja silleen, no kun sitä joskus ei koskaan tule. Ja vaikka mä vetäisin joskus tänne vedet sisälle silleen, että mä saisin semmoisen paineistetun veden, että sais pyykinpesukoneen esimerkiksi tänne sisälle, niin silti kun mulla on päältä täytettävä, niin mä tarvisin sivusta täytettävän, että mä saan sen tuonne keittiötasojen alle. Niin mä en ymmärrä, että miksi mä oon sitäkään hillonnut oikeasti siellä näin kauan. No nyt mä sain sen sitten, luultavasti yksi kaveri ottaa sen sitten, että ottaa siitä pyykinpesukoneen ja näin. Ja just joku kahvin keitinkin, niin mä pitkään sitä mietin, että enhän mä nyt. Mutta sitten kun mä aloin miettiä, että kun mulla ei käy vieraita juuri koskaan ja se, että kun mä join itse vaan pannukahvia ja sitten vaikka mulla tulisi joku käymään, niin mä keitän silti sillekin pannukahvit, että miksi mä hilloon jotain kahvikeitintä niin kuin varmuuden vuoksi tilaa Vienasta. Vaatteestakin ihan rehellisesti sanottuna mä voisin luopua tälläkin hetkellä olevista niin 80%. Mä oon täällä asuessa vaan oppinut sen, että ei tarvi muuta kuin pari hyvää pitkähihasta kerrostoa, sitten villapaitoja, sitten tämmöiset armeijan maastohousut on ihan parhaat kaikkeen tommoseen puljaamiseen, mitä täällä on. Ja sitten tietysti siis joku yksi tai kaksi siistimpää vaatekirtaa, jos nyt on jotain, ja tietysti nyt juhlavaatteet pitää varoiksi olla. Mutta se, että miksi hillota oikeasti jotain ikivanhoja farkkuja pinokaupalla, mistä suurin osa ei mahdu enää mulle, ja muutenkin se mallisia farkkuja, että niitä ei tule käytettyä. Sitten toinen mun heikkous on se, että jos on vähän rikkinäinen vaate, niin mä säästän sen silleen, että no jos mä käytän sitä sitten semmoisena kotivaatteena, maalauspaitana tai jotain, mutta kun en mä ikinä käytä, kun mulla on tavallaan semmoiset työvaatteet niin kuin kaikkeen semmoiseen maalaukseen ja remppaamiseen. Sitten mulla on arkivaatteet, on maastohousut, villapaita, merinovilla kerrasto. Ja sitten siistimät vaatteet, niin mulla on ne yhdet ja ainoat farkut, mitkä mä aina laitan jalkaa. Ja sitten joku paita. Mutta kun se ei ole niin justiinsa, niin vaatteista myös aion luopua. Tulen lahjoittamaan ja viemään niitä tosi paljon pois, koska tullut semmoinen tarve, kaikki tämmöinen ylimääräinen roina pois, mikä jollain tapaa sitoo semmoista energiaa, että semmoisia pyörii nurkissa. Ja siis mulla on vaatteita sen takia paljon, että mä saan tosi paljon niitä, tai oon saanut tosi paljon mun sisaruksilta ja sitten parilta kaverilta, niin silleen, että kun he tietää, että on ollut silleen aina vähän varana, että mä en ostanut vaatteita juuri koskaan, niin sitten hän kysyy, että haluatko sä katsoa tämän pussin läpi, että mitä täällä on, ja on sitä aina ottanut. Ja
toki niin sanotusti edellisessä elämässä oli paljon käyttöäkin semmoiselle siistimmälle basic-vaatteelle. Mutta nyt kun mä oon muuttanut tänne metikköön ja sosiaaliset kontaktit on vähentynyt niin kuin todella, todella paljon lähes nollaan. Ei tule käytyä enää missään. Ja silleen niin nyt sitä alkaa huomaa, että ei tarvi. Ja jonkun verran joutuu tekemään työtä sen eteen, että oppii myös luopumaan, koska mä oon semmoinen, että varmuuden vuoksi pitää olla sitä ja varmuuden vuoksi pitää olla tätä. Että siitä ajatusmallista mun pitää vielä luopua. Että ei ole pakko silleen varmuuden vuoksi. Totta kai kotivara ja niin kuin semmoiset selviytymiset pitää olla varmuuden vuoksi. Mutta mä en tarvi varmuuden vuoksi niin kuin viittä erilaista keinoneuletta, mitkä ei edes lämmitä. Niin semmoisista asioista. Ja sitten toi just tommonen kodin elektroniikka, niin haluaisin vaan kokeilla, miltä tuntuu semmoinen, että mitä vähemmän sitä niin kuin on. Totta kai älypuhelin mulla on pakko olla, läppäri mulla on pakko olla, tulostin pakko olla, koska mä teen töitä, mistä mä saan rahaa, niin sitten ne on niin kuin pakko olla. Totta kai ompelukone ja semmoiset tekniset vempaimet, mutta just joku telkkari tai kahvinkeiti ja tommoset, mitä ei niin kuin enää käytä, niin miksi hillota kaikkea semmoista? Että sellaista luopumisen energiaa on vahvasti läsnä ja tämän kevään aikana ajatus on käydä kaikkia asioita läpi. Ja harrastan nykyään sellaista, että kysyn itseltäni aika tiukkaan jonkun esineen, niin kuin just on telkkarin kohdalla, että tarvitsenko mä ihan todella. Sitten jos vastaus on ei, niin sitten, että no voisiko ajatella, että siitä voisi luopua. Se, että kun sillä ei ole mulle niin kuin rahallista arvoa, kun mä oon se itse ilmaiseksi saanut, mä voin sen ilmaiseksi antaa eteenpäin. Ja sitten toinen on se, että saanko mä siitä jotain hyvää mun elämääni. Niin siihenkin vastaus telkkarin kohdalla on ei. Koska useimmiten se on vaan semmoista ajan tappamista. Ja monesti siinä on vähän negatiivistakin, että jää katsomaan jotain uusintaa, minkä on katsonut jo 7 kertaa, mutta sitten kun sitä jää jotenkin katsoa illalla, niin tulee äkkiä valvottua sitten ihan suotta. Sen takia, että on hankala jättää keskenkään katsomatta, vaikka tietäisi, mitä siinä jutussa tapahtuu, mutta siinä on niin kuin paljon semmoista negatiivistakin. Ja sitten luopumisessahan yksi avainsana on se, että ottaa tilalle jotain. Ja itse ajattelin ottaa, mä luen siis muutenkin tosi paljon. Sen takia mä en katso hirveästi telkkaria, jos mä luen. Mutta se, että telkkarin katsomisen niin kun tilalle ottaisi vaikka kaikenlaisia niin kun hyötykirjallisuuden lukemista. Että siitä olisi hyötyä siitä ajasta enemmän kuin että kattelee jotain Kardashian-ohjelmaa. Mistä ei ole niinku itselle mitään hyötyä eikä mitään iloakaan.